Päiväkirja on yksi parhaista kavereistasi. Yllätyt, miten se sopii jokaiselle aikuiselle. Saat siitä suoraa hyötyä niin henkilökohtaisen kuin ammatillisenkin elämän kuvioihin. Tässä videossa listaan sinulle hyödyt ja aloitusvinkit sekä erilaiset tavat toteuttaa päiväkirja. Minä olen Eija Tuttutunteesta. Tervetuloa päiväkirjojen salaisuuksien pariin. Istun keittiössä ja odotan, että aamukahvi jäähtyy hieman. Katson pöydällä odottavaa 3 päiväkirjaa. Ruskea leopardikuvioinen on täynnä. Sinistä käytän kirjan luonnostelun apuna. Ja pinkin ja pörröisen kannessa kiiltelee paljeteista muodostuva ötökkä. Sivut odottavat ensimmäistä kynänjälkeä. Kuulen vieläkin poikien supatuksen. Hei, katso mitä täällä on. Ja tirskumisen ja naururemakan. Sairaanhoitajaopintoaikoina sävy vaihtui. Ai, sä olet vielä päiväkirjaiässä. No kyllä toi Annikin kirjoittaa. Ihminen on aina päiväkirjaiässä, etenkin kun löytää kaikki ne hyödyt, mitä päiväkirjan pitämisestä on. Niistä puhumme kohta. Houkuttaako julkinen vai salainen päiväkirja? Saat myös 6 erilaista lähestymistapaa päiväkirjan aloittamiseen ja sisällön luomiseen. Lopuksi esittelen 7 erilaista tapaa päiväkirjan toteuttamiseen. Tänä digitaalisena aikana erilaisia vaihtoehtoja on paljon. Aloitetaan siitä, miksi päiväkirjan pitäminen kannattaa ja mitä me siitä hyödymme. Päiväkirja on kuin kohtauksia elämästä. Näkymiä, tunnelmia, sanoja sanojen perään. Haluatko kirjoittaa päiväkirjaa käsin? Hyvä. Silloin aktivoituvat aivoalueet, jotka tukevat muistamista, ongelmanratkaisua ja luovuutta. Luovuusvalmentaja Julia Cameron puhuu aamusivuista ja niiden hyödystä luovalle toiminnalle. Mitä enemmän meille tulee ikää, sitä virkeämpänä haluamme aivomme pitää ja kirjoittaminen sekä erityisesti käsinkirjoittaminen virkistää ja härnää aivojamme sopivasti. Riippuen siitä, millaisen lähestymistavan olet valinnut päiväkirjan sisällön toteuttamiseen, siitä voi muodostua muistojen aarrearvo. Halutessasi heitä pois tai jätä jälkipolville, saat itse päättää. Koska päiväkirja on turvallinen paikka purkaa tunteita sellaisenaan ja on hyvin henkilökohtainen arvostelusta vapaa alue, on siitä suoraa hyötyä hyvinvoinnille usealla eri tavalla. On mahdollisuus purkaa tunteet aitoina, ihan sellaisenaan. Auttaa muun muassa tunteiden säätelyssä. Tunteiden ja ajatusten kirjoittaminen auttaa järjestelemään ja selkeyttämään omia ajatuksia. Jo kirjoittaessa ja etenkin aiempiin kirjoituksiin palatessa saattaa nousta oivalluksia. Saatat huomata omista tunteistasi, ajatuksistasi tai toimintatavoistasi esimerkiksi toistuvia kuvioita tai muuttamisen, kehittymisen paikkoja. Yhtä hyvin onnistumisia, iloja ja kiitollisuuden paikkoja. Kun luet omia merkintöjäsi kauempaakin, voit huomata oman kasvusi ihmisenä. Kaikki nämä edellä mainitut lisäävät henkistä hyvinvointia. Toistuva kirjoittaminen myös aktivoi luovuutta. Päiväkirjan kirjoittamisen ei tarvitse olla hyödyllistä. Tosin se on sitä kaikesta huolimatta. Nuo hyödyt ja mahdollisesti muutkin hyödyt tulevat päiväkirjan pitämisen edetessä vähitellen näkyville. Käytän tuossa sanaa päiväkirjan pitäminen. Kirjoittaminen ei ole ainoa tapa ja siksi vältän sitä ilmaisua. Suomessa sanamme taipuvat niin moneen merkitykseen, niin päiväkirjoja voi myös pitää kaapissa vuodesta toiseen, niin kuin minä olen säilynyt noita kuvissa näkyviä sinistä ja pinkkiä, jotka ostin vuonna 2019 Buroosista. Sekin on eri juttu. Jos toteutat ei-julkista eli vain omaan käyttöön tarkoitettua päiväkirjaa, unohda itsekritiikki. Jos päiväkirjasi taas on julkinen joillekin tai ihan kaikille, silloin sisältöä kannattaa harkita ennen sen julkaisemista. Mistä näkökulmasta lähestyn päiväkirjan sisällön toteuttamista?
6 eri vaihtoehtoa tuon tässä esille. Ensimmäisenä tallennan oman elämäni tapahtumia ja tunteita sellaisenaan. Ilman itsesensuuria tai kritiikkiä kirjoitan siitä, mitä mielessä nyt liikkuu. Mitä tänään tapahtui, miten ihmiset toimivat ja miltä se tuntui. Mitä ajattelin, mitä kaipasin, mikä on hyvin. Suosittelen purkamaan negatiivisiakin tunteita ja lisäämään aina loppuun päivän positiivisen. 1. Kirjoitan eri teemoista. Teemoista, joita haluan pohtia, koska ne mietityttävät, tai asioista, joihin suhtaudun intohimoisesti, asioista tai ilmiöistä, joita haluan tutkiskella. 3. Kiitospäiväkirja. Kirjoitan ylös 3 pientä tai suurta asiaa, joista olen tänään kiitollinen. Jos nuo 3 löytyvät helposti, voi lisätä määrää. Tämä auttaa ajatuksia suuntautumaan siihen, mikä nyt on hyvin, ja että niitä hyvin olevia asioita todella on niin kauan kuin olemme elossa. 4. Vastaan kysymyksiin ja saan sitä kautta yhteyttä mielessäni liikkuviin asioihin. On saatavilla päiväkirjoja, joissa on valmiita kysymyksiä. Voin myös itse tehdä kysymyslistoja, voin vastata kysymyksiini tai googlettamiini kysymyksiin, mihin hyvänsä. Joitakuita se helpottaa, että on valmiita kysymyksiä olemassa. 5. Mitä tänään tapahtui? Mitä tapahtui? Milloin? Missä? Millainen tapahtumapaikka oli? Miltä tapahtumat tuntui minun mielestäni? Mikä tapahtuman merkitys on? Mitä tästä tapahtumasta voi oppia? 6. Kirjoitan ylös mitä tahansa mieleen juolahtaa ihan vapaasti ja sensuroimatta. Tässä versiossa ei tarvitse edes tulla kokonaisia lauseita, vaan voit antaa tulla sen kaiken, mitä tulee sellaisenaan kirjoittaa niin kuin se tulee. Sitten 5 erilaista tapaa päiväkirjan toteuttamiseksi. Ensimmäisenä perinteinen päiväkirjan kirjoittaminen käsin ja kynällä joko valmiiseen päiväkirjaan, itseä kutsuvaan vihkoon tai vaikka ruutupaperille, jos ei koristeellisempia tai hienoja päiväkirjoja hennot täyttää sillä omalla tarinalla. Sinne voi myös piirtää, maalata tai lisätä leikekuvia tai valokuvia. 2. Päiväkirjan kirjoittaminen tietokoneelle. Sinnekin voi tekstin lisäksi piirtää, maalata tai lisätä kuvia, jos haluaa. Linkkejäkin. 3. Päiväkirjan kirjoittaminen blogimuotoon. Joko niin, että siihen pääsevät vain perheenjäsenet tai tietyt ystävät, tai niin, että se on täysin julkinen. 4. Päiväkirjan saneleminen esimerkiksi kännykän, tietokoneen tai muun digitaalisen tallennusvaihtoehdon kautta. Voin puhua juuri sitä, mitä mieleeni tulee, suunnitellusti ja harkitusti, tai sitten näitä molempia vaihtoehtoja yhdistellen, ja sen voi tallentaa omaan käyttöön, joko jälkipolville tai niin, että se sitten on vaan omassa henkilökohtaisessa käytössä. Siis kohta 5, päiväkirjan teko podcastiksi, jolloin äänite jaetaan jossain netin digitaalisessa palvelussa niin, että se on joko tiettyjen henkilöiden saatavilla tai täysin julkinen. 6. Päiväkirjan teko videoksi niin, että tallenteet ovat täysin omalla koneella, omassa hallinnassa. 7. Päiväkirjan teko videoksi niin, että tallenteet ovat netin videoita julkaisevassa palvelussa ja niihin on pääsy vain joko valitsemillani henkilöillä tai ne ovat täysin julkisia. Vaihtoehtoja on paljon. Päiväkirja saattaa olla yleisin terapeuttisen kirjoittamisen muoto vielä tänäänkin. Se on kuin keskustelua itsen kanssa, omien kokemusten ja ajatusten näkyväksi tuomista. Yksityisen päiväkirjan osalta ei ole sääntöjä, eikä kirjoittaessa kannata välittää tyyliseikosta, paitsi jos haluaa.
Päiväkirjoissa tapahtumat ja tunnelmat säilyvät tallessa muuttumattomina. Selatessa vanhoja kirjoja taaksepäin huomaa herkästi, kuinka muistimme muokkaa muistojamme vuosien saatossa, muokkaa itse asiassa uskomattoman paljon. Siksikin päiväkirja on muistojen aarreaitta. Ja meidän kirja-aarreaittamme eli kirjastot ovat pullollaan päiväkirjojen kirjoittamisesta kertovia oppaita ja erilaisia päiväkirjamaisia julkaisuja. Kiitos seurastasi ja ajastasi, hyvä kuulija. Tykkäämällä videosta autat muitakin löytämään päiväkirjaharrastuksen pariin. Voit myös jakaa videon henkilölle, jota aihe saattaisi kiinnostaa. Kirjoitushaaste on menossa nyt toukokuun 2025 ajan ja siellä kirjoittamisasiaa toisenlaisesta näkökulmasta. Pidetään itsestämme huolta.